mä oon niinku oikeesti minä kiinnostunut teistä. Mikä sun nimi on? Kuutti. Kuutti? En ois saatana arvannut tota. En mä tiedä, onko saanut sen nimen siitä, kun synnyit, sä olit silleen oi, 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 oi. Ja mahtava nimi, en tiedä ketään muuta Kuuttia. Onko siihen, riittyykö siihen joku tarina? Ai, sä! Ai, no sun vanhemmat! Okei! Sä et kommentoinut mitenkään tätä synnytysääntä. Oliko se mukana muuten herran synnytyksessä? Oli! Oliko se? Se tuli sieltä sinne limasena. Oi! Peltas saman tien uina. Ja nyt sua hävettää. Mä en tiedä, miksi sä pidät... Huomaat, nyt on stand-up mikä tavallaan, mutta miksi sä pidät hänestä kiinni koko ajan? Mä en tiedä, että näe, mutta hän pitää polvesta koko ajan kiinni. Hän olisi vuoristoradassa. Nyt mennään. Ois pitänyt mennä elokuviin. Onko se sitten se kätilö, saatana? Kuuluuko sä hänen sukuun? Onko sä hänen veljensä? Mikä sun nimi on se? Vasikko. Ja sieltä tuli vasikko. Saman tien kävelin sain. Eli te ootte veljeksiä. Mikä sun nimi on? Nyt on pakko, nyt on odotukset aika isot. Koska jos sulla on Kuutti, niin sä et voi olla mikään Petteri.